Moi! Tuntuuko, että autoarviot on aina ihan liian teknisiä ja että niitä ymmärtäkseen pitäisi olla vähintään automekaanikon tutkinto tai esimerkiksi bensalenkkarin arvonimi? No ei hätää, löysit just oikeaan paikkaan. Täällä nimittäin niitä ei tarvita. Tervetuloa kansanautomiehen matkaan. Tässä jaksossa esittelyssä tämmönen Hyundai i3 Wagon. Tässä on todellista aineesta kansanautoksi ja tosi suosituksi autoksi. Tämä on erinomainen vaihtoehto niille, jotka on miettinyt hankkivansa valkoisen Skoda Octavia farkun. Tämä i30 erottuu edukseen katsastus- ja vikatilastoissa. Tämä on nimittäin tosi harvoin siellä. Tällä kyseisellä yksilöllä on ajettu yli 130 000 kilsaa ja tämän auton omistajan mukaan tällä ei ole tarvinnut tehdä mitään muuta kuin vaihtaa renkaat ja hoitaa määräaikaishuollot ajallaan. On siis lähtökohtaisesti erittäin helppo ja luotettava valinta semmoselle, joka kaipaa vaan auton, jolla voi ajaa. Hyvän vaihtoehdon Octavialle tästä tekee myös se, että on merkittävästi edullisempi. Uutena hintaero on jopa 10 000. Käytettynä se luonnollisesti kaventuu. Tässä autossa on tosi hyvät tilat, eli sopii erinomaisesti esimerkiksi perheautoksi tai muuhun semmoiseen tilanteeseen, jossa tavaroita tarvii kuljettaa aika usein aika reilusti. Tällä uskollisella ratsulla on tosiaan rullattu yli 130 000 kilsaa. Tämä on vuosimallia 2017 ja 2016 vuodesta eteenpäin nämä autot on ollut samanlaisia kuin tämä nyt tilojen puolelta. Jotain pieniä faceliftejä on toki tapahtunut, mutta se vaikuttaa lähinnä siihen, miltä tämä ulkokuori näyttää. Tässä autossa varustetaso on Comfort ja sitä kannattaa ehdottomasti suosia sen kaikista edullisimman yläpuolelle, koska tässä tulee muun muassa peruutuskamera mukana, josta on paljon iloa. Erilaisia moottoreita tähän saa niin kuin muihinkin autoihin. Uutena tällä varustetasolla tämän auton hinta olisi noin 26 000 € ja tälleen käytettynä tämän yksilön verrokit maksaa noin 14 000–15 000 €. Vaikkei tämä mikään kaikista yleisin auto Suomessa olekaan, niin tätä on ihan hyvin saatavilla. Uutena tätä rekisteröidään tyypillisesti satoja kappaleita vuodessa. Nettiautossakin on saatavilla monta sataa kappaletta. Laitetaanpa sitten taas kuskin penkki keskipainoiselle ja keskimittaiselle kuskille ja katsotaan miten tilat taipuu. Tässä kaverissa penkkiä ei pysty ihan hirveästi säätämään. Pumpulla menee ylös ja alas jalkojen välistä eteen ja taakse. Tosta löytyy hyvä mitta ja selkänojan kaltevuutta voi kääntää täältä rullasta takaa. Ratti vapautuu vivusta, liikkuu syvyyssuunnassa ja ylöspäin aika maltillisesti. Kyllä tähän oikein hyvä ajoasento löytyy. Mielenkiintoisena juttuna itse asiassa itsellä jää tähän penkin etureunan ja ratin väliin sen verran kapea tila, että kun täältä yrittää tulla pois, niin jalka vähän haraa kiinni tuohon. Mutta eipä se paljon täältä autosta nousemista haittaa. Mites takapenkille sitten mahtuu? Niskatuki ylös. Polville jää ihan kelvollisesti tilaa, ei ahdista. Pään tilaa oikein reilusti. Sitten katsotaan miten Isofix-telakalla istuu turvaistuin tonne. Telakka meni oikein nätisti. Turvaistuin just ja just. Veikkaan, että makuasentoa ei mene ja mahtuukohan mekanismiakaan käyttämään. Mahtuu, mutta mekanismi ei oikein pelitä. Eli ei muuta kuin varovaihtoehto käyttöön ja telakka tänne pelkääjän taakse. Saadaan sitten mekanismit ja muut toimimaan. Tässä autossa on muuten todella näppärät nämä Isofix-kiinnikkeiden paikat täällä. Helppo tähdätä paikalle, eli ainakin tää asennus on todella näppärää. Noin. Siitä vielä penkki paikalleen ja sinne meni. Mahtuu pystyasentoon, nukkuма-asentoon, kääntyy. Ihan snadisti jää tilaa tänne pelkään penkin paikalle, eli nyt siirrytään sinne ja katsotaan paljon pelkääjällä on tilaa, kun takana on lasten turvaistuin. Siellä on penkki. Ei muuta kuin 178 senttinen reilu 80 kiloinen kaveri etupenkille. Aika sopiva asento tälleen maksimitilavuus, mitä tänne tulee. Yli 190 sentti siellä varmaan olisi jo ahdasta. Penkkiä pystyy pumppaamaan ylös alas. Säätää eteen taakse, jos sellaista haluaisi tehdä. Selkänojan kallistus toki myös. Kyllä mä sanoin, että oikein mukavasti tämmönen keskimittainen täällä matkustaa, vaikka takana olisikin turvaistuin. Ihan hirveän leveä tää takapenkki, ei ole tälleen turvaistuimen kanssa, mutta kyllä tää nyt tarvittaessa 2 matkustaisi.
ei kyllä kauhean mukavasti. Sitten tiloista isoimmat, eli auton takakontti. Manuaalinen avaus tässä versiossa. Niin kuin näkyy, aika hyvin on tilaa. Löytyy 12 voltin pistoketta ja ensimmäisenä demotaan 50 litran putkikassilla. Menee sisään todella näppärästi. 3 tällaista saisi tuohon menemään aivan heittämällä. Sitten vähän miestä isompaa lätkäkamat repussa. Pari tuommoista megalomaanista reppuukin menisi tuohon perinteisiin lätkäkasseihin 2 aivan helposti. Voiskohan lastenrattaat mahtuu tänne? Veikkaan, että mahtuu. Ei varmaan 2 näin isoja britakseja menisi tonne, mutta kyllä tässä nyt aika hyvin saisi perheen viikonloppukamat menee lastenrattaiden kanssa. Demotaan vaikka tässä vielä tällä isolla putkikassilla. Ainakin 100 litraa tavaraa vaunujen lisäksi aivan heittämällä. Ja viimeisenä useammalle ei todellakaan vähäisimpänä golfkamat. Driveribagissa tarviiko ottaa pois vai meneekö sellaisenaan? Kolme bagia saisi driverien kanssa tuohon menemään, väitän kyllä minä. Mahtuu vaikka miten päin. Penkit tässä Hyundai i30-vagonissa kaatuu vain 2 osassa, mutta niiden kaveriksi täällä on näppärä suksiluukku. Et kyllä varmaan saa tavarat kulkea aika kätevästi. Siitä vaan lätkämailat tai yhdet laskettelusukset läpi. Lumilautaa toki tosta ei nyt tuuppaisi. No, katsotaan saanko noin kaikki testatut tavarat survottua tänne kerralla sisään. En kyllä kehtaa tätä enää laittaa, koska sitten ei menisi kontti kiinni, mutta eiköhän tää näin vielä mene kiinni. Pistää tää vaikka takapenkille. Ei oikeastaan muuta valittamista tässä tavaratilassa, mutta vähän joutuu ehkä niskakyyryssä ja selkävinossa olemaan, jos täällä haluaisi matkustaa tälle. En suosittele. Tässäkin autossa oma infotainment tökkii sen verran tehokkaasti ja tietysti ei ikinä päivity, että koska tästä löytyy Apple CarPlay ja Android Auto, pitää olla suhteellisen tahvo tai vähän itsetuhoinen, jos jotain muuta käyttäisi kuin niitä. Eli ei perehdytä auton omaa infotainmenttia sen enempää. Ilmastoinnin säädöt löytyy ihan perinteisinä painikkeina. Automaattinen ilmastointi, pelkääjäkuskin puolet pystyy halutessaan säätämään samaa lämpötilaa. Täällä varustetasolla tästä autosta löytyy lämmitetty ohjauspyörä, penkin lämmitys. Yhtenä hyvänä ominaisuutena niitä tarvitseville 12 voltin ulostuloja löytyy useampia kappaleita ja niistä saa jopa 180 wattia ulos, eli pikkasen enemmän kuin normaalisti. Automaattivaihteisto, ajomoodeja, sportti, eko ja normaali. Sitten laitetaan käyntiin viimeinen ja turhin osuus, pois lukien tietysti autosta tulevat hyödylliset informaatiot, kuten paljonko tämmöisen omistaminen ja tällä ajaminen maksaa, mutta nyt lähdetään ajelulle. Kuten näkyy, peruutuskamera toimii tässä todella hyvin ja opastaa noilla viivoilla, mihin auto tulee menemään sen hetken ratin asennolla. Auton kääntösäde tuntuu ainakin omaan ajoon varsin pieneltä, eli vaikka i30 onkin hyvin tilaa matkustajille ja tavaroille, on se todennäköisesti myös varsin näppärä auto kaupungissa. Ajaminen tuntuu muutenkin oikein mukavalta, eikä automaattivaihteiston toiminnassa ainakaan koeajolla kummempaa valitettavaa. Vaihteiden vaihdot kyllä tuntee ja huomaa selvästi, mutta asettuu jouhevuudeltaan omissa kokemuksissa kelvolliseen keskikastiin. Tästä kyseisestä yksilöstä löytyy muun muassa vakionopeuden säädin, joka ei ole adaptiivinen, vaan jarruttelut ja liikennevirran mukana kulkeminen jää täysin kuskin hommiksi. Kaistavahti osaa tarvittaessa tuupata auton sulkuviivan päältä takaisin kaistan puolelle, mutta kovin aktiivinen se ei ole, eikä ensin pidä autoa keskellä kaistaa omatoimisesti. Eli sellaisen lisäturvallisuutta kaipaavan tarvitsee katsella uudempia tai paremmin varusteltuja versioita. 2020 tähän i30 tuli maltillinen kasvojen kohotus, joka ei muuttanut tiloja, mutta toi mukanaan muun muassa edistyneempiä turvavarusteita. Kulutus tässä 1,4 litrasessa i30 on oikein kelvollinen.
Todellinen kulutus tällä autolla on maantiellä 5,5 litraa sadalla ja yhdistetty kulutus sekalaisessa arkikäytössä on asettunut 6 litran kohdille. Tämän auton omistaminen ja tällä ajaminen on erittäin edullista. Kuten aiemmin totesin jo, luotettavuus on erinomainen ja korjaus- ja huoltokuluja ei määräaikaishuoltoja enempää usein kerry. Hankintahinta on edullinen, noin 15 000 euroa, jolloin 72 kuukauden rahoituksella auton kuukausierä asettuu jonnekin 230 pintaan, toki ehdoista ja valinnoista riippuen. Myös vakuutukset, huollot ja renkaat ovat tähän autoon erittäin kohtuuhintaisia. Hiljaisimmaksi autoksi tätä ei voi kehua, mutta tuntuma ja äänimaailma ei erotu mielestäni saman hintaluokan autoista mitenkään poikkeuksellisesti. Apple Watch antaa 50 ajomeluksi 65 desibeliä ja 80 ajomelu nousee 6,7-6,8 desibelin pintaan. Yhteenvetona autosta voi todeta, että tämä tosiaan on hyvä vaihtoehto Škoda Octaviaa harkitseville, jotka tarvitsevat autoon hyvät tilat useammalle matkustajalle ja usein myös vähän isommalle tavaramäärälle. Toivottavasti tästä videosta oli apua auton valintaan. Älä unohda laittaa kanavaa tilaukseen, niin saat tiedot aina, kun julkaisen uusia hyödyllisiä infopaketteja kansanautoista. Ja jätä toki alas kommenttina toiveesi, minkälaisia ominaisuuksia voisi jatkossa testata, jotka tarjoaisi entistä enemmän apua auton hankkimiseen.